Kuulemaan Spede. Kod 30. Mä oon luuseri. Poltan varmaan vähän liikaa. Mä nautin mun päivistä, mä selviin niistä. Otan sä hetkestä kiinni. Mä otan hitit ja nesteest kiinni. Ja se on melkein siin, mut kerkee siin. Savus vie heti katuu ennen ku kaatuu. Katso paskahan paremmin tuhkassa maatuu. Sit mun puskat tuskasta kaatuu. Mieleni paatuu, kieleni taatuu. Ja kaikki on pienet kunnes sieneni saapuu. Pienessä kaatuu, suus kummitusten katkuu. Kysy paljon savu tähän rumilukseen mahtuu. Niin voi sanoa vaan paljon, eikä mun tarvii ees kuvittaa kaskuu. Kato mä olin niin vittu jumis ja mun luokkakuvis, et välillä oikein hävettää. Mut muista silti eka päivä, kun sain pitää Mari kädestä. Ja välitunnilla aloin heti häntä välittää. Mä välittään, joo mä välittään, joo mä välittään, joo mä välittään, mä välittään. All you do is smoke weed. That's alright. Don't worry about what the fuck I be doing. Vittu duuneist, mä itteni pomo. Ja tänään ohjelmassa on DVD, muumeit, TVn ees huumeit, kanaa sekä nuudelei. Vittu duuneist, mä itteni pomo. Ja tänään ohjelmassa on DVD, muumeit, TVn ees huumeit, kanaa sekä nuudelei. Joten vittu duuneist, mulla on baksi ku ryssillä Serenas. Ja puhelinlangat ne laulaa, mutta ei oo Katri Helena. Mä oon enempi jamppa tuominen, harrastushatsi tuominen, laulaminen sekä taksis juominen. Älä me töihin, rahaa saa muutenkin. Miten ois sosiaalituki, osta oma tuni. Myyt huumeetkin, niit sinisiä hatsii. Piri miksei subuteksii. Ja pyypolta vaik reksille suuseksii. Jos et käsittänyt, noin mä hirveest tästä välittänyt. Vittu duuneist, mä itteni pomo. Ja tänään ohjelmassa on DVD, muumeit, TVn ees huumeit, kanaa sit nuudelei. Vittu duuneist, mä itteni pomo. Ja tänään ohjelmassa on DVD, muumeit, TVn ees huumeit, kanaa ja sit nuudelei. Hei, mä itteni pomo, mä itteni pomo. En mä oo. Tää on. Mä olin. Niin. Emil, Spede 2012. Se kello mukaan, kello mukaan, kello mukaan. What up, Kontula? No niin, lähti poikki.